Lähetys alkaa näillä sekunneilla. Anteeksi, saanko pyytää hieman hiljaisuutta? Pian nimittäin seuraa lahja kaikille Amandan uskollisille asiakkaille. Nimittäin Duo Osmon yllätysmomentti! Tänä aamuna toimitukseen tuotiin uunituore sinkku sellaisella vauhdilla, että enpä ole sitä itsekään ehtinyt kuulla. Tämä on karaoke-sensaatio Duo Osmon ensimmäinen oma kappale. Olkaa hyvä. Tästä se lähtee. Mitä tää on? Jahas, meille onkin näköjään toimitettu viallinen Duo Osmon. Että siinä sitten kuultiin tämän duon nousuja tuohon muutamassa sekunnissa.